viimeinen kesälomapäivä käynnissä ja huomenna takaisin töihin, johon tätä jonkun aikaa kestikin. Tuli tehtyä pieni heräteostos tänään. Pakko koittaa kaikkea ihan huvikseen. Joskus nuorempana skeittasin jonkun verran, mutta nyt en ole niinku 10-15 vuoteen varmaan. Jäätävän siisti. Kovasti vaan täristää noin. Niillä ei mitään matkaa jo ole varsinaisesti tarkoitus tehdä, niin oikein meininki. Kyllä tästä niinku nauttii. Selvisi hengissä, kerran meinasi kämytä, mutta sitä ei lasketa, se oli vaan semmonen pieni lipsahdus. Aivan mahtavaa. Tätä pitää jatkaa aina kun on vaan hyvät säät, niin käydä heittää tuossa järven vierellä vähän lenkkiä.